Se on kato tunteellista aikaa, joskus on ihan hyvä päästään niitä ilmoille, niitä tunteita. Ei vittu, mä olen lihonnut ihan vitun vittuna. Mitenköhän tässä kävi niin? En jaksa enää edes ruinata, kun ei kuitenkaan saa, vai saatana. Olkapäältä putoavat vain hampaat. Hampaista putoavat vain hämähäkkien munat ja omatkin sieltä sojottaa, sieltä ne sojottaa. Rumpali en osais olla enkä vielä itkeä, vittu mitä paskaa tuli sitten kitkeä, kun ei osattu laulaa eikä soittaa eikä tehdä lauluja. Kyllähän me siihen hetki uskottiin. Et vaan ollut kovin hellä mulle, etkä itselle se kenkään.